Tervetuloa seuraamaan, miten mä vietin 4th of Julyta Kaliforniassa. Mun päivä alkoi ihan tavallisesti sillä, että mä söin aamupalaa ja mä meikkasin ja vähän laittauduin. Ja sit me lähdettiin tän päivän tunteen sijaan Old Towniin. Ja täällä Old Townissa me saatiin vähän tehtäviä, mitä meidän piti tehdä, koska oli kuitenkin koulupäivä. Niin täällä me sit pyörittiin pari tuntia. Ja ennen kuin me suunnattiin takaisin kampukselle, niin me käytiin tällaisissa pienissä kuissa katsomassa vähän erilaisia tavaroita. Ja sieltä mä ostin tällaisen San Diego-magneetin. Sitten me tultiin takaisin kampukselle ja syötiin ruokaa ennen kuin me ruvettiin laittautumaan Padgersin baseball-matsiin. Me laitettiin kaikki yhdessä 4th of July tatuoinnit ja tehtiin kynnet ja sit meillä oli kaikki meidän matching paidat. Ja sit olikin jo aika lähteä. Sitten vihdoin junaristun jälkeen me päästiin perille ja täällä oli siis niin paljon ihmisiä, että meinas melkein eksyä. Mut sitten vihdoinkin me löydettiin meidän paikat ja tää oli siis niin iso tää stadion. Ja tää peli kesti reilu 3 tuntia, niin siellä me myös syötiin. Tää oli mun mielestä niin kiva kokemus ja Padres myös voitti ton pelin. Sitten hyvän pelin jälkeen me mentiin rannalle katsomaan auringonlaskua ja 4th of July ilotulituksia. Ja tää oli kyllä myös aivan ihana kokemus. Mut siihen mun päivä päättyi, joten ihanaa, että katsoitte videon loppuun. Pus pus!